Habitare-messut on Suomen suurin huonekalu-, sisustus- ja design-tapahtuma. Yli 400 näyttelijäasettajan voimin esittäytyy tämän päivän ja tulevaisuuden trendit. Täällä kohtaavat myös yritykset ja suomalaisen kuluttajan haaveet ja odotukset. Habitare-messuilla on mukana myös kotimainen keittiömaailma. Mitä keittiömaailma odottaa Habitare-messuilta? Habitaressa on aina kiva tuoda uusia ajatuksia, tuoda noita tuulia ehkä tuolta Euroopan messuilta, ja täällä saa aidoimman vastaanoton sitten kuluttajilta. Se on tietysti iso skaala, mutta siitä perataan ehkä semmoista hyvää keskitietä ja saadaan reaktioita siitä, mitä ihmiset on mieltä. Ja kyllä me nähdään Habitare niin kuin monelta osalta tärkeänä, eli tietysti tämä on kanava kuluttajille, näyttää missä mennään, näyttää trendejä ja kontaktoida tietysti asiakkaita. Täällä ehkä vähän tuodaan esiin niitä jopa niin kuin rohkeammin kuin sitten kotikeittiössä, mutta tämä on messujen tarkoitus. Halutaan näyttää mitä tehdään, mitä osataan ja kuluttajat näkee missä mennään. Tämä on kuluttajille tärkeä tapahtuma myöskin nähdä niitä trendejä, mitä sitten voi lähteä omista keittiöistä haluamaan. Keittiönä tänä päivänä ei puhutakaan pelkästään laadullisesti jostain yksityiskohdasta, vaan kyllä kysymyksessä etenkin tässä meidän toiminnassa on nimenomaan se koko palveluketjun laatu siitä lähtien, kun asiakas lähtee sitä projektia viemään eteenpäin tai prosessia miettimään. Hän saa ammattilaisen mukaan siihen ja yksi osa siitä on sitten se laadukas tuote, laadullinen toimitus, joka sitten laadukkaasti asennutaan. Ja tästä koko konseptista sitten muodostuu se kotimainen suomalainen laatu. Mutta kyllä toki tämä meidän valikoiman laajuus, se että me pystytään lupaamaan asiakkaalle tämä palvelukonseptin laatu näinkin laajalla rintamalla 3 tuotemerkillä ja kaikki palveluosa-alueet sieltä suunnittelusta asennukseen, jossa sitten tarjotaan tämmöinen valtava tavaratalomainen repertuaari kuitenkin tuotteita valittavaksi, on ehdottomasti se edelleen se valttikortti. Suuret myymälät, missä kaikki on hyvin esillä, ammattilaiset, ammattitaitoinen henkilökunta ja sitten tämä palvelun taso ja laatu, jota halutaan ylläpitää. Tämä on yksi parhaimmista paikoista myöskin näyttää, mitä keittiömaailma on, mitä me edustetaan ja kuinka me toimitaan.